Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Edustaja Mari Kiviniemi ja 36 muuta edustajaa ovat 22. helmikuuta tehneet valtioneuvostolle välikysymyksen hallituksen kuntauudistuksesta. Annan nyt puheenvuoron välikysymyksen ensimmäiselle allekirjoittajalle edustaja Mari Kiviniemelle välikysymyksen esittämistä varten. Edustaja Kiviniemi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, välikysymys hallituksen suurkuntahankkeesta. Hallituksen suurkuntahanke on ajanut koko kuntakentän kaaostilaan. Uudistustyöt kunnissa ovat pysähtyneet, ihmisten palvelut ovat vaarassa. Keskusta on syvästi huolissaan palvelujen ja kuntatalouden tulevaisuudesta. Kuntapolitiikassaan keskusta lähtee ihmisestä. Meillä on tärkeää, että palvelut ja kuntien asukkaiden osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet ovat turvatut. Kunta on myös alueensa elinvoiman moottori ja elinkeinojen kehittäjä. Keskusta katsoo, että palvelujen turvaamiseksi tarvitaan uudistuksia. Kuntapäättäjien, kuntien asukkaiden ja asiantuntijoiden kuulemisella kannustetaan ja sitoutetaan keskeiset toimijat uudistamaan. Keskustajohtoisten hallitusten aikana kuntauudistuksia tehtiin laajapohjaisella yhteistyöllä, johon kutsuimme myös opposition. Kokoomusjohtoinen hallitus on tehnyt täyskäännöksen, se on ottanut selkeän kannan, oppositio pidetään ulkopuolella. Kokoomuslainen kuntaministeri totesi hallituksen alkutaipaleella, että on siirryttävä kuntavetoisesta valtiovetoiseen uudistamiseen. Se on isku kunnalliselle itsehallinnolle, jonka turvin yhteiskuntamme on selviytynyt vuosikymmenten saatossa erilaisista kriisitilanteista. Yhteisen sopimisen sijasta hallitus on ottanut käyttöönsä uudet parlamentarismin perinteellemme vieraat toimintatavat. On siirrytty ylhäältä käskyttämisen, pakolla uhkaamisen ja pelottelun kulttuuriin. Viime syksynä käydyn välikysymyskeskustelun yhteydessä kaikki hallituspuolueet lupasivat, että kuntien pakkoliitoksia ei tule. Nyt ainakin kokoomuksessa on takki kääntynyt ja pakottamiseen ollaan valmiita. Mikä on hallituksen linja? Tuore virkamiesraportti säilyttäisi vain joka neljännen Suomen kunnista. Kuntakartta ei toteutuisi ilman kuntien pakkoliitoksia. Pakottaminen on erittäin huono lähtökohta toteuttaa kymmeniä kuntaliitoksia, jossa yhdistetään enimmillään jopa yli 10 kuntaa. Keskustan eduskuntaryhmä muistuttaa, että virkamiestyöryhmä on noudattanut tarkasti hallitusohjelman kirjauksia ja sille asetettuja tehtäviä. On vastuutonta, että hallitus yrittää yhä mennä virkamiesten selän taakse piiloon. Suurkuntahankkeellaan hallitus yrittää torjua julkisen talouden velkaantumista sekä kunnallisten palveluihin ja kunnalliseen demokratiaan liittyviä haasteita. Hallitus väittää, että kaikki haasteet on voitettavissa yhdellä lääkkeellä, muodostamalla suurkuntia, jopa alueellisista olosuhteista ja etäisyyksistä piittaamatta. Tähän uskoo vain hallitus itse, eivät muun muassa kunnallisalan johtavat asiantuntijat. Vielä syksyllä hallitus markkinoi hankettaan miljardien eurojen säästöillä. Kokoomuslaisen pääministerin ja sosiaalidemokraattien ryhmäjohtajan mielestä se ei enää olekaan itsestäänselvää tai edes tavoite. Hallituksen suurkuntahanke kohtelee rujosti kehyskunnissa ja kuntien reuna-alueilla asuvia ihmisiä. Kuntaministeri Virkkunen ei ole pystynyt vastaamaan kuntalaisten kannalta kaikkein tärkeimpään kysymykseen, ovatko palvelut turvassa, jos etäisyys kuntakeskukseen kasvaa kymmenillä, jopa sadoilla kilometreillä. Hallitus riepottelee ja pitää epävarmuudessa kuntien työntekijöitä. Hallituksen suurkuntahanke ei tarjoa lääkettä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämiseen ja rahoitukseen liittyviin haasteisiin. Hallituksen inhoamaa kuntien välistä yhteistyötä tarvitaan jatkossakin. Kuntien toiminnan tosiasioihin tutustumalla paljastuu hallituksen kuntauudistuksen syvin olemus, ideologinen valta- ja keskittämispolitiikka, kehyskuntien ja maaseudun palveluja tarvitsevien asukkaiden kustannuksella. Suurkunnissa ihmisten vaikutusmahdollisuudet pienenevät ja päätösvalta karkaa kauas. Ihmisten omaisuutta ollaan jakamassa uudelleen. Hallituksen suurkuntauudistus jättäisi lopulta koko kuntakentän tuuliajolle.
Puheet elinvoimaisista peruskunnista, jotka tulisivat toimeen itse keräämillään tuloilla, on utopiaa. Perustuslakiin kirjatun rahoitusvastuun periaatteen mukaan valtion on osallistuttava jatkossakin peruspalvelujen rahoittamiseen ja tasattava kuntien välisiä tuloeroja. Tuoreen tutkimuksen mukaan 60% kuntien asukkaista vastustaa hallituksen hanketta, vain 20% sitä kannattaa ja loput eivät pääse käsitykseen ollenkaan. Vastustamiselle on hyvä syy, huoli lähipalveluista ja paikallisista vaikuttamismahdollisuuksista. Keskusta on huolissaan siitä, että hallitus ajaa maata keskustelevasta kansanvallasta ja paikallisesta itsehallinnosta kohti keskusvaltaista sanelupolitiikkaa. Hallitus pyrkii määräämään ylhäältä päin, missä ihminen voi asua, missä hän saa tarvitsemansa palvelut, missä hän voi elää ja yrittää. Keskusta ei tätä hyväksy. Keskusta haluaa uudistaa. Työ on tehtävä hallitusti ja vaiheittain yhdessä asiantuntijoiden, kuntien päättäjien ja kuntalaisten kanssa sekä laajapohjaisella parlamentaarisella valmistelulla. Uudistamiskeinojen on perustuttava tosiasioihin, ei mielikuviin. Keskustan eduskuntaryhmän mielestä hallituksen kuntauudistuksen jatkaminen johtaa vain kaaokseen. Hallituksen suurkuntalinja on väärä. Hallitus ei pysty noudattamaan itselleen asettamia tavoitteita. Se on epäonnistunut kuntapolitiikassaan. Edellä olevan perusteella ja Suomen perustuslain 43 pykälää viitaten esitämme asianomaisen ministerin vastattavaksi seuraavan välikysymyksen. Mihin hallituksen suurkuntahankkeen hyödyt perustuvat? Miten hallitus aikoo palauttaa kuntakentän luottamuksen kuntavaltiosuhteessa? Miten hallitus turvaa kuntien asukkaiden lähipalvelut, osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet sekä korvaa lakkautettavien kuntien roolin alueensa elinkeinojen kehittäjänä uusissa suurkunnissa? Miten hallitus aikoo ottaa huomioon kuntien alueellisilla kuulemis- ja lausuntokierroksilla antaman palautteen? Miten hallitus huolehtii siitä, että tulevaisuudessa kuntien tehtävät ja rahoitus ovat tasapainossa? Työjärjestyksen mukaisesti välikysymys lähetetään ilman keskustelua valtioneuvostolle vastattavaksi. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään puolustusvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Yrttiaho. Arvoisa herra puhemies, eduskunta käsittelee nyt yhtä Suomen ja Yhdysvaltojen puolustusalan yhteistyötä koskevaa sopimusta. Sopimuksella sovitaan Suomen ja Yhdysvaltojen puolustushallintojen välisten hankkeiden yleisistä ehdoista. Ehdot määrittelevät osapuolten erillisissä hankesopimuksissa määritettyjen tutkimus, kehitys, testaus ja arviointitoimintojen käynnistämistä, toteuttamista ja hallinnointia. Lakiin sisältyvät säännökset sopimuksen mukaisesti vaihdettujen tietojen salassapidosta, Suomen viranomaisten oikeudesta luovuttaa salassa pidettäviä välttämättömiä tietoja sekä säännökset sopimuksen vierailuja koskevien velvoitteiden toteuttamiseksi. Sopimus on ilmeisen merkittävä Suomen puolustus- ja turvallisuuspolitiikan kokonaiskehyksessä. Huolimatta tämänkin lain ja sopimuksen laajoista salassapitovelvoitteista on perusteltua toivoa ja vaatia, että jatkossakin eduskuntaa ja ulko- ja puolustusvaliokuntaa informoidaan perusteellisesti käynnissä olevista yhteistyöhankkeista. Parhaillaankin valmistellaan kahta suurta ohjuskauppaa Yhdysvalloista. F-18 Hornetteihin ollaan hankkimassa ilmasta maahan JASM-hyökkäysohjuksia 70 kappaletta lähes 200 miljoonan euron hinnalla. Näiden lisäksi Pentagon ja Yhdysvaltain kongressi on antanut suostumuksen myydä Suomelle 600 kappaletta lyhyen kantaman Stinger-ilmatorjuntaohjuksia 240 miljoonalla eurolla. Päätökset hankinnoista on mediatietojen mukaan tarkoitus tehdä tarjouskilpailujen jälkeen tämän vuoden aikana.
Puolustusvaliokunnan jäsenenä olisin kyllä kiinnostunut saamaan tietoa näistä hankinnoista, varsinkin kun hankinnat on kirjattu myös tämän vuoden budjettiin. Hankinnat liittyvät tietenkin myös käynnistettyyn puolustusvoimien kokonaisuudistukseen, jolla nähtävästi tehdään puolustusbudjettiin tilaa superkalliille materiaalihankinnoille sulkemalla varuskuntia, jakamalla tuhansia lopputilejä ja karsimalla varusmiesten ja reservien koulutusta. On kysyttävä presidentti Koivistoa mukaillen, mihin me näitä järeitä Hornetien hyökkäysaseita tarvitsemme, mitä me niistä saamme. Yhdysvaltain strategian ymmärrän kyllä. Sen vientituote on tietenkin demokratia, ja erityisesti Pentagonin demokratian viemiseksi on ammuttava hirmuhallitsijoiden panssareihin riittävän suuria aukkoja. Pienestä aukosta ei sen lajin kansanvalta tahdo oikein mahtua. Eikä ilman suuria siviiliuhreja, eikä ilman vuosien sotilaallista läsnäoloa. Mutta, arvoisa puhemies, kysymys kuuluu, onko Suomi laajentamassa myös sotilaallisesti osallistumistaan Yhdysvaltain ja Naton johtamiin kriisinhallintaoperaatioihin ja muun muassa lentokieltovalvontaan Libyan sodan tapaan? Hyvät edustajat, mitä me näistä operaatioista saamme? Ja mielenkiintoinen aihe, mahdollistetaan tästä lyhyt debatti. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat osallistua tätä asiaa koskevan debattiin, ilmoittautumaan nousemalla ylös ja painamalla V-painiketta. Edustaja Zyskowicz, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kyllä minä aina uudelleen joudun ihmettelemään sitä hyvin kielteistä suhtautumista Yhdysvaltoihin, mikä sekä suomalaisen äärivasemmiston että yleensä eurooppalaisen vasemmiston toiminnassa ja puheenvuoroissa jatkuvasti ilmenee. En nyt puhu siitä, että amerikkalaiset esimerkiksi auttoivat Eurooppaa siinä, että selvisimme natseista toisessa maailmansodassa, vaan puhun siitä, että kun Yhdysvallat menee johonkin kriisiin mukaan, esimerkiksi Afganistaniin, sitä arvostellaan, se on väärin tehty. Ja sitten kun Yhdysvallat ei mene johonkin, esimerkiksi Syyriaan tänä päivänä, niin sitten taas ihmetellään, että miksei Yhdysvallat mene. Kyllä minä äärivasemmiston edustajana katsoisin vähän peiliin ja toteaisin, että ne teidän vanhat suosikkivaltiot, Iran, Kuuba, Syyria, Nicaragua ja kumppanit, ne on niitä tämän päivän diktatuureja, joihin olisi syytä suhtautua kielteisesti, eikä Yhdysvallat. Edustaja Pertti Virtanen. Arvoisa puhemies, kun puhuja tuossa epäili sitä, että mitä sitä kostuu, kyllä justiin tuli taas TV1:ltä MOT, ansiokas TV-ohjelma, joka osoitti, että esimerkiksi rehti ja hyvämaineinen Vaisala pystyy olemaan hyvinkin mukana kaiken näköisissä asekehittelyhankkeissa ja sen tapaisissa ilman tämmöisiäkin nyt vähän niin kuin kommervenkejä, mitä tästä sitten tulisi olemaan. Mutta toisaalta edustaja Zyskowiczille sen verran, että kyllä meidän niin sanotut yrittäjäpuoluekin voisi oppia aika paljon näissä asioissa Amerikasta. Tulevaisuusvaliokunta oli just siellä vierailulla ja tutustuttiin startup-yrityksiin ja siihen tukeen, että esimerkiksi eilenkin Oulussa selvisi samalle porukalle se, että meillä ei vieläkään ole saatu minkäänlaista kunnon lainsäädäntöä, millä tuettaisiin näitä innovatiivisia yrityksiä, startup ja pieniä mikroyrityksiä, että puheita vaan on, mutta ei minkäänlaista lainsäädäntöä ole hoidettu, vaikka on näinkin oikeistolaisia hallituksia peräkkäin tässä ollut. Ja edustaja Kääriäinen. Herra puhemies, tässähän on kysymys tärkeästä asiasta periaatteessa ja käytännössä tärkeästä asiasta. Sinänsä Suomen Yhdysvaltojen yhteistyöhön kannattaa suhtautua rauhallisesti ja asiallisesti, pitää sitä ihan normaalina yhteistyönä. Ja se yhteistyö liittyen meidän puolustukseemmekin, se on tärkeä ulottuvuus myös Suomen kannalta katsottuna. Eli lähtökohta minusta täytyy olla tällainen viileä harkinta, mikä on tarpeellista ja mikä ei. Sen sijaan olisi kyllä ollut jatkossa varmaan vieläkin enemmän tarpeellista, että sekä puolustusministeri että ulkoministeri
ovat täällä tätä asiaa selostamassa sekä tähän asiaan liittyviä sotilaallisia näkökohtia että myös tähän asiaan liittyviä poliittisia näkökohtia, koska tämä nyt ei ole aivan mikä tahansa sotilaallinen kysymys, mitä tässä käsitellään. Edustaja Mustajärvi. Puhemies, minusta edustaja Zyskowiczin hyökkäys edustaja Yrttiahoa kohtaan oli aivan kohtuuton kaivaa kaikki mahdolliset tehdyt ja tekemättömät hirmuteot menneiltä vuosikymmeniltä. Edustaja Yrttiaho vaan kaipasi tietoa ja asiallista keskustelua siitä, mihin tällaiset pitkät ohjelmat ja sitoumukset johtavat. Ja kun olen lukenut näitä Yhdysvaltain puolustushallinnon tiedotteita, jotka liittyvät esimerkiksi tähän ohjuskauppaan, niin kyllä sieltä voi vahvan poliittisen viestin lukea sen mukaan, että minkälaista kieltä näissä tiedotteissa käytetään Suomen ja Yhdysvaltain liittoutumisesta ja liittolaisuudesta. Ja ne on mielenkiintoista luettavaa varmaan myöskin siellä salin oikealla puolella, mutta kun kerran kiinnostusta tähän asiaan on, niin kysyn, että onko tälle JASM-ohjuskaupalle, joka on noin 200 miljoonaa euroa, huomattava summa, rahoitus järjestetty, koska tämä prosessi on kuitenkin edennyt vuosi vuoden jälkeen sitä päämäärää kohti. Ja kuinka alkaa, edustaja Sasilla on seuraava puheenvuoro. Puhemies, mielestäni on erittäin tärkeää, että Suomi toimii Yhdysvaltojen kanssa yhteistyössä, myöskin sotilaallisessa yhteistyössä, koska jaamme samat arvot, jotka ovat demokratia ja ihmisoikeudet ja oikeusvaltioperiaate. Myöskin on tärkeää, että teemme yhteistä tutkimustyötä, koska amerikkalainen tutkimustyö sotilaspuolustusalalla on huippuluokkaa. Maailmanmaita muun muassa Raytheon-nimisen yhtiö, joka on erittäin menestyvä ja korkeinta tutkimusta edustava yhtiö. Ja täytyy sanoa, että kaiken kaikkiaan on tärkeää, että olemme tässä huippututkimuksessa laajasti mukana. Mutta Yhdysvaltain armeijalla on myöskin sotilaiden suojaaminen ja heidän kuntoon saattamisensa, kuntouttamisensa erittäin tärkeää. Ja voin sanoa, että tämä sopimus on erittäin tärkeä Tampereen yliopiston lääketieteelliselle tiedekunnalle. Ja siellä tehdään merkittävää solututkimusta. Ja tarkoitus on, että kun sotilaita joudutaan kuntouttamaan ja tervehdyttämään sotilaisten operaatioiden jälkeen, että voitaisiin täältä osin käyttää kaikkein tehokkainta teknologiaa. Ja Suomessa on muun muassa solututkimus erittäin pitkälle edennyttä. Ja tämän tyyppinen yhteistyö hyödyttää ei pelkästään sitten sotilaita, jotka kuntoutetaan, palautetaan normaaliin elämään taisteluvahinkojen jälkeen, vaan kyllä se teknologia tulee sitten kaikkien kansalaisten hyväksi, kun heidän elimistöään pyritään tulevaisuudessa parantamaan ja myöskin sitten kehittämään, jos siinä on puutteita. Ja tässä suhteessa täytyy sanoa, että tällä on myöskin tällaisia merkittäviä siviilielementtejä. Ja kuten sanottu, Tampereen yliopiston lääketieteen tiedekunta hyötyy tästä merkittävästi. Edustaja Väätäinen. Arvoisa puhemies, maailmassa ei koskaan ole liikaa yhteistyötä eikä yhteistyösopimuksia ja siinä mielessä on tavattoman tärkeää, että Suomi on valmis tekemään yhteistyötä muiden maiden kanssa ja myös solmimaan yhteistyösopimuksia. Voisi ajatella, että myös YYA-sopimus on aika lailla verrattavissa tähän sopimukseen niin kuin tavoitteiden osalta ja siinä mielessä on tärkeää, että Suomi on tässä USA:n kanssa yhteistyörintamassa mukana. Puolustusvaliokunnassa tämä käsiteltiin ja yksimielisesti hyväksyttiin ja siinä mielessä on yhteisestä tahdosta kyse. On ihan selvä asia, että näitä sopimuksia, niin kuin edustaja Rajamäki tuossa välihuutona sanoi, että ei voi rinnastaa, mutta tarkoitin sitä, että nämä on tärkeitä yhteistyökuvioita, missä Suomen täytyy olla mukana monella eri rintamalla. Tässä on myös yksi niistä. Ja haluaako edustaja Yrttiaho tähän viimeisen puheenvuoron, hänen puheenvuorostaan tämä vilkas keskustelu lähti liikkeelle? Arvoisa herra puhemies, haluan tässä vielä korostaa sitä, että vaadin nimenomaan avoimuutta ja välitöntä tiedonsaantia, perusteellista tiedonsaantia eduskunnalle ja ulko- ja puolustusvaliokunnalle kaikista hankkeista, myöskin tutkimushankkeista ja erityisesti näistä suurista asekaupoista, jossa tuntuu, että tässäkin salissa ja hallituksen piirissä ollaan hiiren hiljaa. Julkisuus näistä hankinnoista ja keskustelu on kyllä tässä maassa tukahdutettu. Keskustellaan näistä.
Totean, että eduskunnan pöytäkirja menee valtioneuvostolle myös se toive, että ministerit olisivat läsnä asiaesittelyssä. Sitten puhujalistaa, edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, minusta oli aika mielenkiintoinen, että tätä sopimusta verrataan YYA-sopimukseen, ja silloin kai voi sanoa, että kokoomus on erityisen suomettunut puolue. Mutta edustaja Yrttiaho nosti esille kummassakin puheenvuorossaan se, että näitä asioita ei käsitellä valtamediassa, mikä on ikävä asia. Ja erityisesti tällä hetkellä, kun Suomen maakuntavaruskuntia laitetaan kiinni ja samaan aikaan satojen miljoonien eurojen asekauppoja tehdään ja valmistellaan Yhdysvalloissa. Tämä JASM-kauppa, melkein 200 miljoonaa euroa, ja sitten Stinger-ohjuskauppa, joka on vieläkin laajempi ja suurempi. Eli asetelmahan on se, että Suomeen rakennetaan kallista NATO-yhteen sopivaa teknoarmeijaa, ja se tehdään muun muassa maakuntavaruskuntien kustannuksella. Ja nämä JASM-ohjuksethan on siinä mielessä mielenkiintoisia, että ne muuttavat kokonaan Hornettien käytön luonteen. Ne mahdollistavat suomalaisten Hornettienkin lähtemisen mukaan kansainväliseen yhteisoperaatioihin. Eli tällä on hyvin vahva, tällä ohjuskaupalla hyvin vahva poliittinenkin ulottuvuus. Mutta en kyllä saanut en kokoomuksen puhujilta enkä muiltakaan vastausta siihen, että kun tätä JASM-kauppaa on viety eteenpäin vuosikausia, ja ymmärrän kyllä sen, että ihan vähällä siitä kelkasta ei hypätä pois, niin onko tämän 200 miljoonan euron kaupan rahoitus nyt varmistunut? Ja muistutan vielä, että se on erityisen tärkeä tieto siitä, että ollaan kertarysäyksellä valmiit laittamaan 200 miljoonaa euroa tämmöisen kauppaan, ja kuitenkin lakkautetaan hyvin tärkeitä perinteisiä maakuntavaruskuntia. Edustaja Virtanen, Pertti. Arvoisa puhemies, taisi vainkossa painaa tuotakin nappia, mutta jatketaan nyt siitä, kun edustaja Mustajärvi toi Horneteista tämänkin huomioon, kun Pirkanmaalta ne nyt viedään sinne pääministerin kotipaikkakunnalle, sinne Siilinjärvelle, että kun se on niin helposti tulkittu niin, että edellisessä hallituksessakin hätäkeskus Tampereelta siirrettiin, jonka sosiaalidemokraatit lupasivat hoitaa takaisin Tampereelle, mutta eivät hoida, niin sinne kaikkein huonompien yhteyksien päähän Poriin. Että kyllä se on ehkä nyt tässä Hornet-asiassa tosiaan tämmöistä sotilaallisesta jutusta enemmänkin kuin tämmöisestä, että tavallaan siitä ei noussut silloin kohua, että se kysehän oli kielipoliittinen juttu silloinkin, aivan niin kuin tässä puolustusvoimien asiassa, että täytyy sumplia semmoinen ruotsinkielinen rannikko sinne hätäkeskuksien kesken. Että tämä on ollut kielipolitiikka aikaisempaakin tässä eduskunnassa. Aina kuin yksi puolue, ettei keskusta ole ainoa puolue, joka kääntää takkinsa, vaan tono, niin kyllä noin varsinaisesti iso puoluekin kääntää, jos RKP heiltä jotain kysyy. Mutta tosiaan edustaja Mustajärven huomio oli varmaan ihan oikea, ja sen verran vielä näistä muutenkin, että kun mullekin on tullut sähköpostia, että eikö mennyt huomata, mihin tällä pyritään, että NATOhan tällä järjestetään, kun RKP-läiset on innoissaan ja kokoomus heikentämässä suomalaista maanpuolustusta. No totta kai nyt sen legendaarinen Sokea ja muutkin vastaavat sananlaskuhenkilöt on havainneet, että tästä on kyse. Mutta minkä sille nyt voi, kun meillä on tämmöinen meininki ja meidän mediakin on vielä saman tahon omistama kuin hallituskin monitahoisesti, niin eihän me voida mitenkään sitä esiin tuoda muuta kuin täällä, kun toimittajat ovat runsaslukuisina paikalla. Mutta tosiaan muuten tämä Amerikan meininki ja USA Yhdysvallat on hyvää. Yliopistollinen yhteistyö on siellä sen kanssa erinomainen asia hoitaa. Ja tosiaan pysyä tässä kehityksessä mukana. Että en mä näe tässä ihan niin kauheita mörkiä, mutta tämän yhden päälinjan mä kyllä tässä näen. Kiitos. Ja oliko edustaja Väätäisellä pyydetty puheenvuoro? Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä varmaan jäi sitä edellisestä, mutta haluan kuitenkin vielä sanoa, että en todellakaan tarkoittanut verrata näitä kahta sopimusta keskenään, vaan halusin sanoa sen, että Suomi on mukana monessa tärkeässä yhteistyösopimuksessa, ja tämä Suomen ja USA välille solmittava sopimus on nyt sitten jatkoa tähän hyvään sopimussarjaan. Ja sitten edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, noissa ohjushankinnoissa on nimenomaan kysymys siitä, että Suomen puolustuskyky pidetään yllä ja nykyaikaisena ja siinä kunnossa, kun sen tuleekin olla. Mutta
Kun tällainen sopimus tehdään, jossa puhutaan maiden välistä tutkimus-, kehitys-, testaus- ja arviointihankkeista, niin ei siinä nyt ensimmäisenä pidä nähdä uhkaa, että meiltä viedään jotain, vaan pitää nähdä se mahdollisuus. Nimenomaan se mahdollisuus, jota esimerkiksi edustaja Sasi tuossa omassa puheenvuorossaan toi. Eli silloin kun tehdään kansainvälistä yhteistyötä, niin meidän korkea osaamisemme voidaan saada siellä esille ja sitä kautta saada esimerkiksi tätä kauppataseen vajetta sitten aikanaan pienennettyä, päästään mukaan järjestelmiin ja omaa osaamista viemään sinne kaupanteon kautta. Ja sitä, nimenomaan sitä edustaja Virtasen Amerikan meininkiä tässä taloustilanteessa, nyt tähän kauppataseen vajeen korjaamiseen ja bisnekseen me tarvitaan kansainvälisen yhteistyön kautta. Ja edustaja Kettunen. Herra puhemies, mielestäni se vanha periaate, että Suomen tulee pysyä suurvaltojen eturistiriitojen ulkopuolella, on ajankohtaista tänäänkin. En voi hyväksyä sitä, että Suomea koko ajan monenlaisin eri toimin viedään kohti NATOa. Suomen tulee säilyä sotilaallisesti liittoutumattomana ja hoitaa itse oma uskottava puolustuksensa. Herra puhemies, se on viisautta. Ja edustaja Lehti. Arvoisa herra puhemies, Tekesissä ollaan oltu pitkään huolestuneita siitä, että näissä huipputeknologian osa-alueilla meidän suomalaisten jääminen syrjään on yhä useammin mahdollista. Suomeen on vaikea houkutella ulkolaisia tiedemiehiä, jotka olisivat alansa huippuja. Ja näissä tieteenaloissa on sitten näitä siviilisovellutuksia, jotka tulevat ehkä sitten ihan toisella alalla käyttöön. Suomalaisten kannattaa, jos mahdollista, tai suorastaan vaatia. Ja toisaalta sitten suomalaisen luonnon erityisolosuhteet pakkasineen ja vastaavineen kiinnostaa tietysti tiettyjä testaustilanteiden toteuttajia. Muun muassa autoteollisuus ylläpitää aika merkittävää testaustoimintaa. Ja voisin kuvitella, että vaikka Suomi, ja jos Suomi haluaa kaikissa olosuhteissa pysyä liittoutumattomana, niin silloin kyllä kannattaa huolehtia oman osaamisensa ylläpitämisestäkin omin keinoin. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa herra puhemies, tämä sopimushan liittyy mitä kiinteimmin konkreettisiin materiaalihankintoihin ja niiden tutkimukselliseen ja tekniseen valmisteluun ja yhteistyöhön. Mutta edellisellä eduskuntakaudella sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto yhteisessä kannanotossaan, budjettikannanotossaan totesi aika kaukonäköisesti, että sitoutumalla pitkiin ja kalliisiin materiaalihankintaohjelmiin puolustusbudjetin painopiste muuttuu ja jaudutaan aluepuolustuksen karsintaan ja varuskuntien sulkemiseen. Tämä näkymä on nyt toteutumassa. Vielä lopuksi edustaja Mustajärvi nosti tärkeän poliittisen johtopäätöksen esille, kun hän totesi näistä Hornettien varustelusta. Hornetithan hankittiin nimenomaan torjunta- ja ilmavalvontatehtäviin, mutta nyt niitä varustetaan järeillä hyökkäysaseilla ja valmistellaan myös osallistumista tällä aseistuksella kansainvälisiin kriisinhallintaoperaatioihin NATOn ja Yhdysvaltojen johdolla. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, ei ole ensimmäinen kerta, kun sotilasteknologia ja sen kehittämistä markkinoidaan niillä tuloksina, mitä on saatu siviilipuolella. Ja onhan se totta, että sieltä on poikunut paljon semmoisia keksintöjä ja tuotteita, teknologiaa, joita on voitu hyödyntää siviilielämässä, mutta kyllä siinä on kyse enemmänkin tämmöisestä viikunan lehdestä, jolla myöskin nämä sotilaalliset kehittämisohjelmat sitten perustellaan. Tulee mieleen pohjoisesta Rovajärven alueelta miehittämättömien ilma-alusten testaustoiminta. Siinähän on taustalla SASEM-yritys, Safran Group, liikevaihto 10 miljardia euroa ja niitäkin koneiden lennättimisiä markkinoitiin, että kuinka paljon hyvää
siitä poikii siviilielämään, ja minä en ole vielä näitä hyötyjä kyllä nähnyt, vaikka olen erityisen tarkasti noita hankkeita seurannut. Ja nehän ovat juuri nämä miehittämättömät UAV-alukset, niitä koneita, joita käytetään muun muassa sillä tapaa, että kun Yhdysvalloissa painetaan nappia, niin Pakistanissa räjähtää. Ja miksi tästä ohjelmasta ja sen taustasta kannattaa puhua nyt, niin siinä on kolme isompaa asiaa ja perustetta. Ensinnäkin ohjelman sisältö ja sen sitovuus, sitten rahoitus, joka on äärimmäisen tärkeä kysymys näinä päivinä. Ja myöskin se, että mihin nämä pitkät hankkeet, joilla lähennetään ja lähennetään tiettyjä tahoja, mihin ne lopulta johtavat. Ja kyllä kai kaikki, jotka on Suomenkin puolustusvoimien kehitystä seuranneet, ovat nähneet sen, että ihan komentokieltä, tekstiilejä, kaikkia myöten Suomenkin armeijasta on tehty NATO yhteen sopiva. Edustaja Myllykoski. Arvoisa puhemies, enemmän kuin vain politiikkaa, niin on syytä arvioida se, että mitä edustaja Yrttiaho toi ensimmäisessä puheenvuorossaan esille, on se, että ei niinkään, että onko äärivasemmisto tai onko äärioikeisto, vaan se, että kun eduskunnassa tehdään päätöksiä, niin pitää olla selvillä ja hyvin tiedossa siitä, kuten eduskunnalla, mutta myös valiokunnalla, se, että mitkä ovat ne suuntaukset, mihinkä ollaan menemässä, minkälaisiin hankintoihin ollaan suuntautumassa, että voidaan arvioida sitten tässä salissa niiden vaikutuksia sen lisäksi, että me ollaan lakkauttamassa varuskuntia, mutta se, että mihinkä meidän niin kuin tämmöinen aseteknologinen osaaminen kohdentuu ja mitä me ollaan hankkimassa. Ei ole mörköjä, jos ei niitä piilotella. On vain avoimuutta ja yhdessä sopien voidaan rakentaa sitten se meille oleva ja tärkeä on se ratkaisu sitten mikä hyvänsä. Mutta kaikki siihen vaikuttavat seikat pitää olla oleellisesti tiedossa, jotta päätös voidaan tehdä. Edustaja Uotila. Arvoisa puhemies, en puutu nyt NATO-yhteen sopivuuteen, enkä tämän poliittiseen puoleen, mutta kun täällä viitattiin, että millä tavalla itse asiassa isolla materiaalihankintasuunnitelmilla ja sopimuksilla, jotka ovat hyvin pitkäaikaisia, niin on sidottu itse asiassa viime vuosien ja vuosikymmenten aikana eduskunnan tosiasiallista budjettivaltaa puolustusmenojen osalta, niin se on ihan fakta. On ollut kova into keksiä uusia asejärjestelmiä, tehdä isoja hankintoja, puhutaan vaikka taisteluhelikopterihankinnasta, jota pidettiin aivan ehdottoman tärkeänä, sitten eduskunnan vastuusta siitä luovuttiin, kukaan ei ole kaivannut enää taisteluhelikoptereita, hankittiin panssarivaunuja, hankittiin 150 kilometriä pitkä junallinen, vanhoja aseita entisestä DDR:stä, kehitettiin ilmatyynyalus, jota pidettiin valtavana innovaationa ja melkein puolustuksen tukirankana, mutta sitten kun oli pari koekappaletta tehty, niin todettiin, ettei niillä voikaan ajaa Suomen saaristossa, kun ne pitää niin kamalaa meteliä. Eli kyllä eduskunnan ihan oikeasti näissä puolustustarvike- ja näissä varsinkin isoissa hankinnoissa kannattaa olla kriittisiä, että kun niihin menevät miljoonat ja sadat miljoonat on sitten vastakkain esimerkiksi varusmieskoulutuksen tason, varusmiesten varustamistason kanssa ja yleensä koulutuksen tason kanssa, niin silloin on syytä myöskin niitä kriittisesti arvioida ja pitää eduskunnan budjettivalta myöskin näiden hankintojen osalta tosiaalisesti omissa käsissään. Edustaja Kiuru. Arvoisa puhemies, tässä on sotilasteknologiasta puhuttu. Mä luulen, että tässä salissa lähes jokaisella on sotilasteknologiaa ranteessaan. Rannekello on kehitetty tykistöupseereiden käyttöön ensimmäiseen maailmansotaan. Jos emme ole valmiita tekemään niitä muutoksia ajoissa, joihin teknologia antaa mahdollisuudet, niin olemme samassa tilanteessa kuin Puola vuonna 1939, taistellessaan panssarivaunuja vastaan ratsuväen kanssa. Siitä ei kovin kunniakasta tulosta syntynyt. On erikoista, jos meillä on puolustusvoimissa palkattuna upseereita, joilla on pätevä koulutus, emmekä luota heidän osaamiseen, tietotaitoon, näkemykseen siitä, mikä on puolustusvoimille parasta aseistusta. Me kävimme sitä keskustelua täällä jalkaväkimiinoista. Se oli poliittinen päätös ja se oli onneton päätös. Siinäkin tapauksessa olisi varmasti ollut parempi antaa upseereiden miettiä, mikä on Suomen puolustuksen kannalta paras ratkaisu.
Ja keskustelu asiasta näyttää päättyvän. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään ja asia lähetetään puolustusvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Edustaja Zyskowicz. Herra puhemies, olen ymmärtänyt, että tässä esityksessä siirrytään myös kiinteistöverotuksen osalta siihen, että verottajalta tulee valmis pohjaesitys, johon verovelvollinen sitten ottaa tarvittaessa kantaa. Tässä on varmasti paljon yksityiskohtia, jotka vielä tuolla valiokuntakäsittelyssä on hyvä käydä läpi, mutta haluaisin noin yleisesti kiittää verottajaa siitä, että verohallinto on minun mielestäni vuosien ja ehkä jo vuosikymmenten saatossa niin erittäin ansiokkaalla tavalla kehittänyt omaa toimintaansa, palvelualttiuttaan ja käyttänyt näitä sähköisen toiminnan ja sähköisen menettelyn tuomia etuja hyväkseen ja myös asiakkaiden eli veronmaksajien hyväksi. Minun mielestäni verohallinto on toiminut hyvin palveluhenkisesti ja positiivisesti. Verottaja saa paljon kielteistä palautetta yksittäisissä tilanteissa verovelvollisilta varmaankin, mutta näin yleisellä tasolla haluan tässäkin yhteydessä veroviranomaisten toimintaa kiittää ja toivoa, että tätä kautta, kun näitä sähköisiä menettelyjä kehitetään, niin veroviranomaisille jää sitten enemmän aikaa ja mahdollisuuksia ja resursseja paljastaa talousrikollisuutta ja muuta harmaata taloutta ja veronkiertoa, jota tietysti edelleenkin, vaikka toimia ja lainsäädäntöäkin on tässä suhteessa tehostettu, edelleenkin esiintyy aivan liiaksi. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, hallituksen esitys kiinteistöverolain muuttamisesta herättää joitakin kysymyksiä. Huolestuttaa lähinnä se, että nyt kun tätä lakia muutetaan, niin onko tässä tavoitteena se, että ryhdytään asumisen verottamiseen todenteolla. Nythän meillä asuminen Suomessa on erittäin kallista johtuen siitä, että on lähinnä näitä suuria rakennusliikkeitä, joilla on monopoliasema ja joilla on hyvät yhteydet moniin päätöksentekijöihin kuntatasolla. Ja sillä tavalla niillä on, näillä suurilla liikkeillä on suuri vaikutusvalta suomalaisessa rakentamisessa ja sen takia ylläpidetään tätä asuntopulaa, jonka johdosta myös hinnat ovat ylikorkeita ja asuminen ihan perusasunnoissa todella kallista. Muistan aikoinaan, pari 30 vuotta sitten Suomessa verotettiin asumista asuntotulon verottamisen muodossa. Ja se tarkoitti sitä, että ne, jotka asuivat isoissa asunnoissa, maksoivat siitä ylellisyydestä jonkun verran veroa. Sittemmin tästä käytännöstä luovuttiin. Ja nyt todella, kun tätä kiinteistöverolain muuttamista olen lukenut, niin tulee mieleen, että nyt rokotetaan sitten ihan tavallisia kansalaisia oikein reippaasti. Ja tässä on lueteltu näitä kohtia, mitä tavallisen asunnonomistajan täytyy huomioida, kun hän saa verohallinnosta nämä lomakkeet, niin hänen täytyy tarkastaa selvitykseen merkityn maapohjan pinta-ala, rakennusoikeus, kaavatilanne, rantaoikeus, käyttötarkoitus, omistus- ja hallintaoikeus, näiden tiedot ja sen lisäksi rakennuksen jälleenhankinta-arvon laskennan perusteena käytetyt tiedot ja käyttötarkoitus. Tavalliselle maallikolle se voi olla melko haasteellista ryhtyä tällaisia tietoja tarkastamaan näistä valmiiksi painetuista lomakkeista, jotka tulee verohallinnolta. Toivottavasti kuitenkin verohallinto laatii riittävän selkokieliset lomakkeet ja niiden täyttöohjeet, jotta mahdollisimman moni kansalainen selviytyy tästä velvoitteesta omin voimin ilman asiantuntija-apua.
Mutta onneksi tässä on nyt sitten kuitenkin pykälä 25, niin siinä on pieni helpotus esitetty siten, että veronkorotusta ei määrätä, jos verovelvollisen kiinteistöverotusta varten antamissa tiedoissa on virhe, josta verovelvollisen ei voida kohtuudella olettaa olleen tietoinen. Että tämän pykälän nojalla annetaan pientä helpotusta niissä tapauksissa, jolloin voidaan ajatella, että tavallinen maallikko ei pysty ymmärtämään näitä verottajan määritelmiä. Että hyvä että tämä veronkorotushelpotus on nyt tässä hallituksen esityksessä, mutta kaiken kaikkiaan niin suurta huolta herättää nyt tämä uudistus, että näinkö kuntataloutta ryhdytään paikkaamaan, kun tämä kiinteistöverorekisteri se uudistetaan ja sitten ryhdytään verottamaan varmaan ankarimman mukaan tavallista asumista. Edustaja Lauslahti. Puhemies, yhdyn aikaisempiin puhujiin siinä, että meidän verohallinto on erinomainen esimerkki siitä, kuinka asiakaspalvelua voidaan parantaa sähköistämällä ja veronmaksajien eräällä tavalla lomakkeiden täyttöä minimoidaan. Että mielestäni olemme erinomaisessa tilanteessa. Lisäksi yritysverotuksen puolella on myös erittäin hyviä kehityspolkuja otettu. Kiinteistöveron osalta muutama huolenaihe. Sinänsä esitys on erinomainen, kun tässä otetaan sama malli käyttöön kuin on tuloverotuksen puolella, että tulee ehdotus ja täytä tai et, ja siltä osin sitten muutokset tehdään tai ei tehdä, ja tulee veroehdotus lopussa. Mutta se, mikä huolestuttaa jo tänä päivänä lisätiedoissa, on pitänyt ilmoittaa perusparannuksista ja muista huomattavista korjauksista. Mutta tässä tilanteessa, kun lähdetään laittamaan asia lakiin ja myös ne veroseuraamukset tulee mukaan, niin toivon, että valtiovarainvaliokunta katsoo tarkkaan, että lain tulkinta on selvä tavallisen ihmisen näkökulmasta. Epäilen, että lähtien siitä, että mikä on kustannus, on erilaisia tulkintoja. Jotkut tekevät omalla työllänsä peruskorjauksia, mittaviakin sellaisia, ja jotkut ostavat. Niin tässä on monia kohtia, jotka täytyy selventää tavallisen ihmisen näkökulmaan. Ja myös se, että mikä on sitten kohtuus, mitä voidaan odottaa kuntalaiselta, kun tulkitaan, että mikä on mittava peruskorjaus. Että toivon, että tältä osin valiokunnassa tehdään tarkennuksia. Edustaja Pertti Virtanen. Arvoisa puhemies, edellinen puhuja sanokin oleellisen siinä, että meillähän on nämä lait ollut olemassa jo pitemmän aikaa tässä muutaman vuoden, että pitäisi päinvastoin luoda selkeää säännöstöä ja kaikkea tämmöistä, niin on, en tiedä, onko tämäkin taas tarkoituksellista harhautusta, koska yhdyn edustaja Ruohonen Lernerin kaikessa, varsinkin siinä epäilyssä, koska keskiluokka ja tavallinen kansalainen on joutunut aina vaan enemmän maksumieheksi. Ehkä vasemmistokin on höyrähtänyt tähän mukaan sen takia, että ei ymmärrä, ettei tämä nyt niin kauheita omistamista enää Suomessa, jos jonkun omakotitalon omistaa, kun siellä kaikki maksut ja muut vastaavat ovat nousseet niin hirveästi edellisen ja tämän hallituksen aikoina. Kaikki lämmitys, kaikki nämä edelleen kiinteät energiamaksut, siirtomaksut. Kaksi viimeistä hallitusta ei ole tehnyt mitään niille asioille, vaan sallii uskomattoman rahastuksen tällä välistävedolla. Ja nyt tämä kiinteistövero, kun annetaan entistä vapaammaksi tässä, niin siitä se nähdään semmoisena isona sampona, jolla sitten paikataan tämä muuten romahdutettu verotulo, mikä kaikki tietää, mistä se johtuu, että se on Suomessa vähentynyt. Mutta tosiaan vielä kerran näistä siirtomaksuista. EU-lainsäädäntö, jota täällä toimittajat ei ainakaan näköjään varmaan tiedä, sallisi Suomen hallitukselle pienemmän verotuksen kuin muille maille. Sen takia, että me ollaan kylmä, pitkien etäisyyksien pimeä maa. Siellä lukee se, että me voitaisiin vähentää. Pyydän, että edustaja puhuu mikrofoniin, jotta saadaan pöytäkirjaa. Välttämättömyystarvikkeista. Mutta tämä on nyt semmoinen hallituslinja, joka vaan iskee näihin koko ajan. Ja tämä on sillä samalla jatkuvuutta. Edustaja Mattila.
Arvoisa puhemies, minäkin kyllä kannatan sähköisen toiminnan kehittämistä ja varmasti tällä saadaan hyvää aikaan, mutta ihmiset niitäkin tietenkin vaan kehittävät, että jos siellä sudenkuoppia on, niin toivon, että niihin kiinnitetään huomiota. Kattava lausuntokierros on käyty ja siellä on nostettu asioita, mitä näissä edellisissä puheenvuoroissa on tullut, eli tämä veronkorotuksen uhka on mielestäni kohtuuton, varsinkin tässä aluksi, eli meillä on vanhoja kiinteistöjä, joita on korjattu, on todellakin varmasti usein täysin mahdotonta omistajille selvittää kaikkia, mitä siellä on tehty, ja tämän suomalaisen tarkastuspieteetin tuntien pelottaa se, että riittävää veroneuvontaa tässä ei tule, vaikka kyllä luotan veroneuvontaan paljon enemmän esimerkiksi kuin maatalousviranomaisen neuvontaan tarkastusasioissa. Maatalouspuolella juuri maapohja ja ranta-alueet ja rajat ovat olleetkin ihan muuttuvia tekijöitä ihan harmillisesti. Ja varsinkin minusta se on ihmeellistä, kun maata ei tehdä uutta. Että toivon, että näihin asioihin kiinnitetään huomiota. Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, kun edustaja Ruohonen Lerner kyseli, että onko tässäkin nyt kysymys siitä, että valtion kassaa yritetään paikata, niin kyllä, silloin kun aina kun tehostetaan toimintaa, niin kyse on myös säästöstä. Tai ainakin siinä, että samalla työmäärällä voidaan saada enemmän ja tehokkaampaa aikaa. Mutta sen johtopäätöksen vetäminen, että jos kiinteistöverotusta ryhdytään tarkastelemaan, tai että ne veroperusteet ovat oikeat, ja sitä myöden nyt sitten valtio yrittäisi kahmaista lisää asukkaiden euroja pussiin, niin kyllä se on jo sitten pitkälle vedettyä johtopäätöstä. Ja sillä perusteella voi lähteä tehostamistoimenpiteitä ryhtyä vastustamaan. Aivan oikein valmistelussa on otettu huomioon se, että mikäli näitä perusparannuksia tai muita tapahtuu, niin asukkaiden mahdollisuus arvioida niitä on kovin heikot. Ja mielestäni on hyvä, että tämä asia on otettu jo tässä valmistelussa huomioon. Edustaja Turunen. Arvoisa puhemies, mitä uutta tässä hallituksen esityksessä on verotuksen aikaisempaan käytäntöön, niin varsinaista uuttahan ei ole se, että verottajalta saadaan veroehdotus kiinteistön verottamiseksi. Se on saatu tähänkin asti ja tässä nyt on se ongelma, mitä tulee näihin perusparannuksiin, koska tämä ilmoitusvelvollisuus niiden osalta ja tämän kiinteistön arvon määrittäminen käytännössä jää sitten kiinteistön omistajalle. Ja silloin, jos puhutaan tuollaista omakotitaloasukkaasta, puhumattakaan mummon mökeistä, niin että jos tämä kiinteistön omistaja joutuu sitten arvioimaan, että onko tässä tehty sellaisia perusparannuksia, jotka vaikuttaa sitten kiinteistön veroon, niin on aika kohtuutonta. Mutta tämä niin kuin evästyksenä valiokuntatyöskentelyyn, että näihin käytännön asioihin täytyy kiinnittää erityisesti tässä huomiota. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kun puhutaan kiinteistöverosta, niin on syytä muistuttaa silloin 1990-luvun alkua, kun tämä niin sanottu katumaksulaki muutettiin kiinteistöveroksi, joka on tasavero. Ja silloinhan nyt tänä päivänä saamme kokea, että jotka asuvat tuolla metsän keskellä, niin ne maksavat yhtä paljon sitä kiinteistöveroa kuin muuallakin. Mutta nyt tähän hallituksen esitykseen, niin on ihan myönteistä sekin, että mennään näin sähköiseen järjestelmään, mutta se on todettava, niin kuin monet täällä ovat sanoneet, että täällä hallituksen esityksessä monet lausunnonantajat pelkää, että verovelvolliselle asetettu velvollisuus veronkorotuksen uhalla tarkistaa kiinteistöä koskevat tiedot on kohtuuton, jos verovelvolliset ei tosiaan tiedä, että mitä seikkoja pitää ilmoittaa, mutta toivottavasti verohallitus antaa niin selkeitä ohjeita. Ja kyllä näitä muutoskorjattuja veropäätöksiä on vuonna 2010 ollut 50 000 kappalta, kun kaiken kaikkiaan päätöksiä on ollut 1,9 miljoonalla verovelvollisella, että näitä korjaustoimenpiteitäkin on ollut, mutta mikä käytäntö on, niin se jo sitten näkyy myöhemmässä vaiheessa. Edustaja Lindtman.
Niin, arvoisa puhemies, minusta ei pidä lietsoa sellaisia pelkoja, joita ei ole, niin kuin edustaja Turunen tässä oli huolissaan näiden perusparannusten arvioinnista. Täällä hallituksen esityksen 7. sivulla lukee, että rakennusten osalta tarkistamisvelvollisuus koskisi vain jälleenhankinta-arvon laskennan perusteena olevia tietoja, eikä verovelvollisen siten edellytettäisi itse arvioimaan esimerkiksi perusparannusten vaikutusta rakennuksen verotusarvoja. Tämä on juuri se asia, joka tässä esityksen niin sanotussa ministerivaiheen jatkovalmistelussa on otettu huomioon minusta silloin, kun sitten täällä itse laissa 25. pykälässä todetaan, että veronkorotusta ei kuitenkaan määrätä, mikäli ei voida kohtuudella olettaa, että verovelvollinen olisi voinut arvioida tämän, niin minusta tämä pelko on sinänsä aiheeton. Mitä tulee koko kiinteistöverotukseen, niin siinä on varmasti paljon kehitettävää ja on lähdössä työn käyntiin valtiovarainministeriössä koko kiinteistöverouudistuksen läpikäymiseksi. Itse toivon, että siellä otettaisiin harkintaan se, että voisiko maapohja, eli se yleinen kiinteistövero, voitaisiko se erottaa liikekiinteistöön ja asuinkiinteistöön, jolloin kunnilla olisi vapaampi mahdollisuus määrittää veron taso nimenomaan asumiseen liittyen, ettei kustannukset nousisivat. Ja toinen on sitten tämä pienitulosten helpotus. Minusta näitä asioita pitää jatkossa tarkastella oikeudenmukaisuuden nimissä. Edustaja Pertti Virtanen. Arvoisa puheenjohtaja, sen verran tähän, kun viereinen edustaja mainitsi katumaksun, niin kun nykyään kaikki ministerit ja alkaa olla hallituskin täältä Helsingistä ja Helsingin seudulta, niin voisitte mennä käveleen tuonne Helsingin kadulle ja nähdä, mihin johtaa se, että kun mistään ei välitetä mitään, eikä ole mitään katumaksuja eikä mitään, että hoidettaisiin kuntoon asiat. Tällä hetkellä tuo Helsingissä, kun menee kuulemma tuolla etelämässä ja muualla, ei pääse edes paloautoilla enää mihinkään. Kaupungilla on sietämätön liikkua, niitä ei siirretä niitä lumia pois siitä. Sitten tänne on, niin kuin alkaa kohta sulaa ja ne jäätyy, niin kun tänne tulee kaikki ostokselle tuolta ulkopaikkakunnilta, niin sitten ne rahdataan vielä sitten sosiaaliministeriön ja muiden vastaavien kustannuksella sitten tuonne omille paikkakunnille saamaan terveyskeskuksessa hoitoon. Mun mielestä jokainen, joka puhuu tämmöisiä pehmeitä näistä katumaksujen, kiinteistöveroja ja muita, että niiden kehittymistä tarkkaillaan, niin täytyy muistaa se, että kehittyminen sanaa on käytetty nyt kohta 5-10 vuotta sen peittämiseen, että heikennetään palveluja ja nostetaan kaikkia maksuja niissä uusissa jutuissa, mihin tästä siirrytään. Menkää kävelemään Helsingin kaduille ja ottakaa mallia siitä, kuinka vihreä kaupungin apulaiskaupunkijohtaja hoitaa pääkaupunkiseudun ympäristöä niin, kun sitä ei pitäisi hoitaa. Ja sitä seuraa siis hallituspuolueiden ja ministerien enemmistö tuossa ympärillä. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään ja asia lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Käsittelyn pohjana on työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan mietintö 1. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Eduskunnan seuraava täysistunto on torstaina 23. helmikuuta kuluvaa vuotta kello 16. Tämä istunto on päättynyt.